Tämä tapaus sattui lapsuudessani 1960-luvun viattomalla maaseudulla. Asuimme Keski-Pohjanmaan osuuskaupan eli Koopion yläkerrassa, koska isäni sattui olemaan myymälän hoitaja. Eräänä kesäisenä päivänä siskoni Maria ja Varpu juoksivat ulkovessaan, joka sijaitsi kaupan varastorakennuksessa. Ylellisen sisäklosetin saimme vasta 1970-luvulla. Kun käymälän oven aukaisi, niin oli noustava korkeat, moniaskelmaiset portaat ylätasanteelle. Pyöreäksi sahattuja istumareikiä oli 3. Suurimpaan aukkoon mahtui isompikin isäntä ja emäntä. Olihan tuo laitos myös kaupan asiakkaiden käytössä. Istuessaan yhdessä asioimassa tytöt ryhtyivät kinastelemaan ja Varpu suuttui tulisesti isosiskolleen Marjalle. Vihapäissään Varpu ryntäsi ulos ja telkesi oven. Sä et pääse ikinä sieltä ulos. Kuolet näläkhän, hän huusi ilkkuen. Ja niin sydämetön siskoni juoksi nauraen pois. Marja hakkasi ovea ja kirkui kauhuissaan. Kukaan ei kuullut tuota onnetonta tyttöä. Epätoivoinen siskoni keksi kuitenkin ratkaisun. Hän hyppäisi vessareijän kautta vapauteen. Tuo alhaalla oleva tunkio oli täynnä ulostetta ja ruuan tähteitä. Sian nahat ja ihra, luunkappaleet ja kalanperkuun jätteet oli heitetty kaupan lihankäsittelyn jälkeen jätteisiin. Tuo möyheä puuro vilisi kesäaikaan toukkia ja kärpäsiä. Maria siis hyppäsi. Äiti kertoi joskus myöhemmin, ettei tuntenut lastaan, kun tämä ilmestyy keittiöön. Mitä hyvä ihme sulle on tapahtunut? Marjan kasvot olivat tahmiassa eritteessä. Mekko oli tumman lannan pöpertämä. Varpu pönkäs, mut hyysikhän. Hyppäsitkö sä alas sieltä? Oi kauhia paikka teidän kanssa. Herätin pikkuveljenä kuulemma hilpeyttä kyläkaupassa sinä kesänä kailottamalla. Meidän Marja hyppäs paskan.